Pakkanen pysäyttää sen päädystä, se näkee, tulee loistava laukaus! Ja Sami Blomqvist avaa tämän pelin yllättävällä vedolla. Markkanen ei ollut yhtään hereillä. Ja Blomqvist vie Sportin 1-0 johtoon. Kärjessä painaa aina sinne ja sinne tulee Ville Vainikaiselle paikka. Hämäläinen tulee vielä takaa, mutta Järvinen pystyy edelleen tämän tilanteen hoitamaan. Vainikainen lähtee laukomaan, vaikka oli hieman syöttöpaikkaakin siinä vierelle. Löfvistin hienon nousun jälkeen Saipalle parekin hyvää tekopaikkaa. Ja pääsee Vainikainen yrittämään kahdesti. Edään. Jokinen laittaa siihen McIntyrelle. Jokinen uudestaan ja peli on tasan. Tommi Jokinen 1. McIntyre palauttaa Jokiselle nopeasti. Ja Tommi Jokinen tinttaa pelin taso. Uusi tehopiste tässä 7. ottelussa. Peltola laukoo maali edessä Vänttinen ja Vänttinen heittää maali eteen. Ja sen jälkeen takaa tulee Tero Koskiranta. Iskee kiekon tyhjään maaliin ja Sport johtaa 2-1. Joka tapauksessa Sportilta tällä kertaa hyvä alivoima. Kiekko jää pelattomaan, jos Tero Koskiranta päivysti koko ylivoiman. Lasse Lappalainen ottaa nyt ohjat käsiinsä ja nousee aina hyökkäysalueelle asti. Laukaus tulee ja kiekko pomppii maali edessä. Sen jälkeen Sport pääsee jälleen purkamaan, kun Erik Riska ottaa kiekko ja tulee kova taklaus. Ja tämä nähdään uudestaan tämä tilanne. Jokainen saa tuossa sen verran heikosti siinä Saipan kannalta, ettei sieltä kotijoukkue enää kiekkoa saa. Ja Vänttinen heittää kiekon toiseen päätyyn. Se menee vielä pitkäksi. Kiekon poisti omalta alueelta, joten sinne jää 4 sekuntia ja kymmenykset päälle. Vänttinen ottaa aloitusvoiton ja Sport katkaisee 9 ottelun pituiseksi.